Paljon tervetuloa taas kaikille. Ei saatana. Mä ostin Läsiksen. Mikä tää nyt olisi? Tää ei oo haaste. Eikä mikään muukaan video, mutta tää on video kuitenkin. Elikkä nyt aiheena on se, että mä oon ollut kipeä pari päivää. Ja nyt on terve. Ja nyt on jotain, mitä en olisi ikinä uskonut, että tulee. Brain Blaster Burnets. Elikkä tämmönen. En oo nähnyt juurikaan kellään vielä. Näitä on tullut yhtäkkiä R:lle. Ja sit kaveri toi. Ja. Ihan saman näköinen on. Muutenkin. Hyi saatana. Hyi saatana. Maku on hyvä, mutta polttaa. Nää on pahempi kuin normaalikin Brain Blaster. Kannattaa ostaa ja kokeilla. Mun kieli. Hyi jumala. Mun tekis mieli sylkästä tää pois. Kamalaa. Ja mä näytän vielä minkälaisista tätä nyt ainakin löytää. Elikkä tuommonen. Saalla ennen myytiin joskus Brain Blastereita niin normaalia. Hyi saatana. Liekehtivä pikarispesiaali, kun tekee joskus niin vittu siihen näitä. No joo, nyt tästä lähti. No, tämmönen vaikka testivideo, eli testissä Brain Blaster Burnets. Ja ei mulla muuta, se oli Master Läses, moro.